Vamos, puta araña. Caniche, pô. Pakis. Pakis ka na kanimbut. Kumusta? Asi. Hap. Let's go. Quack, quack, quack. Huh? Que pasa este son Antonio esto haga ting. Nique, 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 chique. Ya estuvo un botón y es que aquí tiene a ti. ¿Qué pinta para aquí, Juan? ¿Sabes qué? Es que la record tu magana. Ok. Ok. Amazing! Okay, run out there, out there. Go, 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 go. Oh. Ame kapa? Kone pega? Ha? Ham is a good business. Up, and about two. Under. Ham, Rado. You can see.
来ます。こう。ああ。Pita nipu. Toma. Niin se teki tääkin hokipinnankinen. Tämä on pieni. Pitää hokipinnankin tää jo. Ipäätisäkin. Ah, papiru tämä jo. Tämä voidaan tuon ottaa putin, koska niissä ei ole, kun olisi vähän kysyikin tuossa. Saako ottaa ennen tavas? Puhjehtiin, että niin voi jättää. Sä pitäisikin niskamaan, no?